kova häslää. Erittäin kova häslää. On. Saanko hässimään? Jumalauta, teille tulee kyllä raskas reissu, jätkä. Ei kun Olli on semmonen, että jos meillä on vaikka tosiaikainen lähtö aamulla hotellista, niin Ollin pitää silti aina illalla laittaa siihen sängylle kaikki silleen nätisti. Se on aamulla helpompaa. Mutta ei toi oo häsläämistä, toi on nimenomaan järjestäytymistä. Tää on niinku organisoitu. Se on just sellainen touhu, että se alkaa niinku joskus 4. Aikainen lähtö ja pitäis saa nukkua, niin Olli on siellä repuun ääressä ja makkailee supikia toiseen pussiin. Hirveä ääni. Hirviä semmonen rapina vaan kuuluu sieltä nurkasta. Teillä on tulos vaikea kierto. Kyllä! Tässä vaiheessa läpi. Alex, sulla on vielä... Teillä on tämmösiä rakkauden... Heitä nopea jotkut. Mitä mä sanoisin? Niko ei ikinä vastaa puhelimeen. Tää on ihan yleinen. Mutta mä oon löytänyt lifehackin. Jos Nikolle soittaa FaceTime-puhelun, niin se hälyttää myös Nikon koneella. Kokoista niin voisi aina kone. No. Ei, mutta sulla olisi kone auki. Heitä mulle joku nopainen. Joo, on kärkkäitä mielipiteitä. Sanotaan näin. Se on ehkä ihan hyväkin välillä. Välillä. Kyllä. Selvittiin tästä. Mihin me jäätiin? Hyvä emppu, Alex. Hei, Pikanen. Te lähdette sinne jenkkirundille. Ihan kohta. Viikon päästä. Alle. 4 päivää. Noniin. Hotellihuone tuntuu vähän viileältä. Pitää saada 22 celsiusastetta. Paljon se on Fahrenheitissa? No niin, 72. Aika lähelle. Aika hyvä. Itse asiassa 71,6. Ei voi! Aika kovaa! Mitä Kovaa. Kova. Tää on selkeästi kurkku. Tää on selkeästi teillä niinku opittu. American Circle. Kyllä. Ei, mutta toi on mun oikeesti ihan hyvä. Okei, meidän vuoro. Heitä seuraava. Joo. Katsotaanpa, oliks meillä vielä... Meillä on... No hei! Meillä on kaksi kysymystä vielä. Tää on siis, ja tää on 1, vaikka tässä on 2. Mutta teidän uran isoin onnistuminen ja isoin epäonnistuminen. Aika kova. No meidät on kerran kivitetty lavalta ulos, että... Oikeesti? Joo, Se tuntuu epäonnistumiselta, vaikka se ei nyt varsinaisesti meidän niinku syy ole. Se oli ehkä meidän onnistuminen. Missä? Readingissa. Siis hurjaa, että sitä oikeesti käy. Niin, mä oon jonkun videon nähnyt joskus jostain. Vähän väärässä line-upissa sinä päivänä. Aika hurjaa. Siinä oli kyllä niinku... Se oli aika iso pala kurkkuun. Se ei ollut niinku mitenkään kivaa siis silleen. No ei varmasti. Onneksi siitäkin selvittiin. Siitäkin voi selvitä. Itkin. No, Harmitti vitusti. Ihan varmasti. Te olitte käynyt Eerokaan joskus nuoren jätkin vielä Readingissä. Kyllä. Niinku pyörii siis ihan niinku vapaa. Tai siis ihan turistina. Odotin niin paljon sitä festaria, kun muuta nousee. Mutta jos lohduttaa sen verran, niin eikö 50 Centillä käynyt vielä huonommin samalla festarilla? Et se on niinku tapana siellä, mutta kyllä se tuntuu aika julmalta. No on ihan vitun fucked up. Eero sai, niinku, me ruvettiin vielä sitä biisistä, no edellään nyt tässä, mut sit joku heitti tuota niinku kivellä tai jollain. Melkein siinä. Tuolla on verta naamasta, mä olin, okei nyt. Eiköhän tämä ollut tässä. Joo. 2019 soitettiin Weekend-festivaali, joka on se elektronisen musiikin festivaali. Soitettiin päälavalla. Päälavalla avauslotti, lähdettiin vetää särökitarilla, niin me odotettiin, että me saatais jotain kiviä tai jotain, mutta ei saatu onnekselle. Mutta ei siellä voinut olla kiviä, kun siis aukesi vartin myöhässä portit, niin me vedettiin varttisista. Ei siinä ollut Subway myyjä. Tuli ekstasit. Ei siinä ollut kivittämässä ketään. Niin. Me oltiin tehty vielä hirveen teatraalista kaikki introt ja sit siellä ei ketään. CO2 huutaa CO2 suutaan, traktori menee siitä edes. Freerien pallot pyörii. Kyllä. Hei, oliks teillä? Ei, teillä oli vielä se onnistuminen, iso onnistuminen. Niin, tietenkin, sori. Okei. Saada minut yhteen. Yes! Aivan. Hyvä itseluottamus. Siis onhan tää niinku meille oikeesti iso juttu. Emppu tuli meille. Messiin ja niinku tää on meidän bändin semmonen uusi alku ihan selvästi. Mä oon samaa mieltä. On, siis teillä on ihan selkeästi semmonen uusi tuleminen kyllä. Teki meille kolmelle niinku tosi hyvää. Onnistuminen mulle. Eiku, mitä? Ei, mutta se on freesi uusi startti. Se on niinku jotenkin... Sitä on niinku pitkään tehnyt ja niinku silleen vaatii kyllä sellaisia ruiskeita. Ja Emppu on niinku todella nappityyppi, siis huumori ja kitaristi ja kaikki bum bum bum. En yleensä kiroilu, mutta Emppu on vitun kova. Yeah! On monella eri tavalla. Kyllä. Emppu on naiskarkki.
No niin, tää oli tässä. Joo. Bändi hajos. Ensimmäinen konflikti. Me lähdetäänkin tästä. Meidän viimeinen kysymys teille on, että ketä te ajatte tänä vuonna Äänestää UMK:ssa. Nyt No niin, jätkät, onko sovillut kiinni? Kyllä tää on semmonen Läntisen ja Rasmuksen välissä liikkuu niin pahasti. Niin, joo. Oli sen verran kova toi Tommi tuo. Ei kyllä me tehdään, totta kai. Everyone vote to Rasmus tomorrow. Me ollaan se ehkä vähän oikeesti teille velkaa, koska me ollaan myös ihan oikeet silloin kun me ollaan perustettu bändiä ja me ollaan mietitty omaa urapolkua ja tehty suunnitelmia, niin sitten meillä on, te ootte ollut yksi niistä bändeistä, mitä me ollaan tehty, luettu teidän biografioita ja oltu silleen, miten vittu ne teki sen, how to do that? Niin, katsottu perästä, niin sitten te ootte yksi meidän isoista vaikuttajista. Niin, Eli kun mä kerroin Laarille ennen tätä liveä, että tosiaan silloin kun mä olin muksu ja leikin vielä hiekkalaatikolla ja jollain traktorilla, niin en oikein ollut leikkitraktorilla. Niin silloin MTVltä tuli, mä muistan, siellä on Lauri Ilonen sulat päässä, mä mietin, että onks toi suomalainen jäbä, ja mutsi sanoi, että on. Silloin mä tajusin, että okei, täältä pystyy pääsemään jonnekin. Joten, ja me ollaan aika silleen, ehkä semmonen uusi aalto tavallaan, mutta me ollaan vähän niinku samaa juttua tekemässä, niin tää on siistiä, yritetään tässä tehdä on perässä. kaksi tämmöstä niinku generaatiota. Tää on hienoa. Maksettu kumppanuus. Ilmaiset pisset äijille. Sanders! Sain tää Sandersin, nyt mä pääsin. Kyllä. Hei, sit mulla on vielä vika meidän kysymys. Lähinnä siitä, tää oli itse tätä me ollaan mietitty, että meillä alkaa nyt jo, vaikka rakastetaan Darkside-biisiä yli kaiken, niin sitten joinakin päivinä, joinakin keikoilla, niin tulee se, no niin, vittu taas tää Darkside. Miten In The Shadows? Mä dikkaan vetää ihan hullua, Edelleen, koska just. no siis se on semmonen niinku tavallaan, että sen biisin kyllä jengi tietää. Siis silleen, että vaikka sä menet festareille ja porukka ei ehkä välttämättä ole tullut katsoa juuri meitä sinne, mutta kun se biisi tulee, niin jokainen on silleen, että tämän mä tiedän. Ja se on Mutta meillä on ollut myös niinku biisejä, jotka on niinku mennyt ison kieltoon. Et me ollaan oltu, että tää on niin pöllä biisi. Ja sitten ne on niinku, kun on mennyt aikaa, sitten on tainnut silleen, että tässä on niin kova riffi. Miten me ollaan soitettu niinku vuosia? Nyt otetaan se lista, aloitetaan sillä biisillä. Siis Falling oli yksi tällainen, että ei vedetty sillä. Pelipaalimusaa jotain. Sitten kun tavallaan kasvaa vähän isommaksi tajua, että nyt kun me tehtiin, se oli ihan sahatana iso hitti Suomessa. Niinku, sit pitää vaan niinku tajua kuka on. Ja olla niinku silleen varmaan, mekin ollaan tehty siis Shadowsiin, me ollaan tehty semmonen erilainen live-sovitus, missä on semmonen pieni välike siellä keskellä. Vähän huudatusta ja muuta. Me ollaan muovattu siitä myös semmonen, mitä on siisti soittaa niin kuin vielä monta vuotta. Mut se on sama kuin teidän biisissä esimerkiksi, miten se lähtee. Niin. Ja mä oon käynyt katsoa teidän keikkoja pari nyt tässä näin, niin se on tosi tunnistettava ja yleisö kuahtaa. Meillähän on se kanssa ikään kuin se sireeni tai mikä se nyt onkaan, hälytys alkaa siinä, niin kaikki tietää, että mikä biisi sieltä on tulossa. Mutta tällainen hitti, kun teidän biisi on, niin se on niinku tosi vaikea saada. Me ollaan huomattu myös, että se on vaikea. Ei ne oikeesti ole kyllästytty siihen. Ei niin, toi on tommonen hauska jotenkin ajatus. Ja mä varoitin jäpi tosta, että koska siis oikeesti vieläkin kun on keikkoja vikaan tulee se Darkside ja se intro lähtee sieltä ja jengi oikeesti silleen niinku viimeistään niinku syttyy ihan viimeistään. Kaikki tietää sen. Niin ei siinä voi olla se, että vittu kun me ollaan soittu 30 kertaa tää biisi liveen, niin kun me puhutaan siitä biisistä, niin mulla alkaa niinku saada se päässä. Kyllä, just näin. Se on silleen, että vittu, no niin. Se on se. Let's do this! Ja sitten jos kansainvälisestä urasta puhuu, niin hittibiiseihin se perustuu. Kyllä. Se on just näin. Hei, tää on ihan hyvä. Ja hei, ois muuten ihan sairaan makea vetää joskus jotain kimppakeikkoja tai kyllä. Pitäis oikeesti pistää vähän Kipparundi. Jotain tollasta. Jotain. Kun live menee pois päältä, niin otetaan parit kallit, suunnitellaan. Vielä hei promopuhe loppuun. Huomenna UMK. Me avataan show. Yes. Sitten Rasmukset heti meidän jälkeen. Tsekatkaa, muistakaa äänestää. Sitten mitäs muuta? Meiltä tuli tänään uusi sinkku Bad Idea musavideo. Käykää tsekkaa ne. Kyllä. Käykää tsekkaamassa. Yes, ja sit alle viikko niin me lähdetään rundille, niin nähdään siellä. Yeah. Kiitos! Kiitos kun tulitte meidän bäkkärille käymään. Ja nastaa perjantaita. Enjoy your Friday. Onks tänään perjantai? On. Plot twist. Hei, tää oli hyvä. Joo. Ihan mahtavaa. Olet.